Ja näin on jypsoturit saatu sitten tänne konferenssisentterin lehdistökeskukseen pelin jälkeisiin tunnelmiin. Jaakko Jokinen, lähdetään sun kanssa liikenteeseen. 1-4 lukemat kotona IFK:ta vastaan, nyt 2 tappioa IFK:n aiheuttamana lyhyen ajan sisään, niin jumalattoman kova vastus, niin kuin tänäänkin. No kyllä joo, että onhan noin vaikka 4-1 päätty, niin kumminkin maalinpelejä, että siinä päästiin kumminkin sitten lopussa työstää. Toka erä oli huono, mutta no eka erä vähän, se toinen maali sitten ehkä vähän sitten vaikutti siihen, että ylihykättiin sitten siinä tokassa erässä, ja että se olisi ehkä pitänyt välttää sitten. No, meillä pomppii näin. Sä oot pelannut varsin miehekkäillä otteilla nyt näissä peleissä liigan mukana, ja liigan mukana tuut nyt menemäänkin sitten tässä eteenpäin. Miltä se on tuntunut? No kyllähän se hyvältä on tuntunut, että päivä kerrallaan mennään, että katsotaan, että toivotaan, että pelataan aina niin hyvin, että mahtuu kokoonpanoon ja taistellaan sitä peliä sitten. No Nessu, tänään sulla maali, mutta Laiha lohtu varmasti, kun lopputulos jäi tuoksi, miksi jäi, mutta mikä IFK:ssa tekee niin vaikea joukkueen voittaa? En tiedä, mikä siitä niin hyvän joukkueen tekee meitä vastaan, mutta ei mekään ihan parhaimmillaan olla päästy vielä olemaan niitä vastaan. Mitäs pitäisi tehdä paremmin, että pistettä IFK:takin saisi napsittua? No, laittaa kiekkoon reppuun paikoista ja pelata 60 minuuttia hyvin. No, tämä on kova viikko. Tässä on 2 kovaa peliä jäljellä. Perjantaina Espooseen Bluesia vastaan, lauantaina kotona Kärpät. Molemmilta kommentit, että minkälaiset on odotukset. Ratkaisun viikot niin sanotusti, kun sarjataulukkoa katsotaan. No joo, kovia pelejä on, ja kyllä sieltä pitäisi pisteitä raapia niin Espoosta kuin täältä kotipelistä sitten Kärppiäkin vastaan. No, samalla linjalla tietenkin, että huomenna hyvät verryttelyt siihen ja sitten vaan perjantaita kohti. No, se on oikeastaan sillä tavalla niin kuin lyhyestä virsi kaunisten asian suhteen. Tässä oikein paljon ammennettavaa asiasta ole. Homma jatkuu siis perjantaina ensin Espoossa Bluesia vastaan ja kotona loistava kärkikamppailu luvassa, kun lauantaina vastassa Oulun Kärpät.